Jätkillä on 30 minuuttia aikaa piilottaa tää salkku, niin et sitä ei löydetä. Oletteko valmiina? Todellakin. Olla. Aika alkaa nyt! Okei, okay. Eka plääni ei juosta enää. Joo, lopetetaan. Ei juosta enää yhtään. Markus sekä Jyri. Eli onks plääni se, että me vien tää mahdollisimman aikaisin pois? Ja sit vaan kävellään. Otetaan kaksi paikkaa, missä mä oon tosi kauan. Vaikka 5 minuuttia. Mut ei piloteta niistä kumpaankaan. Tää on liian oletettu, että mä oletin vielä jätetty tähän se. No käydään aika vähän täältä verran. Voi olla hyvä hämy. Ja kuten kaikissa peleissä, tässäkin on säännöt. Eli äijillä on 30 minuuttia aikaa piilottaa tää salkku Tikkurilan alueelle. Salkkuu ei saa piilottaa mihinkään liikkuvaan kohteeseen eikä mihinkään yksityisalueelle. Ja äijillä on 20 euron pakokassa, jota he voi käyttää halutessaan johonkin tarvikkeisiin. Kyllä mä sanoin, että meillä on tässä vahvuudessa kyllä tää kotikenttä etu. Et me kyllä tiedetään tässä aika hyvin nämä alueet. Niin kyllä mulla on hyvä fiilis, että löydetäänkö hyvä piilo. Kuinka tarkka se gepsi on? Et silleen, jos me vedetään tossa ympyrää, niin näkyisikö se siihen? Periaatteessa mä voisin mennä nyt tonne. Se voisin melkein jättää sinne ja lähteä suoraan tonne Tixin prismalle ja sinne päin. Eli me vietäis se tonne ja sitten me käveltäis tonne Tixin keskustaan. Niin. Katsotpa tonne sisään saisi. Ai toi olisi kyllä hullu. Niin olis. Onko se liian silleen selvä, jos me ollaan tässä nyt 2 minuuttia ja sit mennään tonne pyöriin? Niin, kannattaa vaikka tuota, toi olisi aika hyvä. Heitäänkö vaan tonne? Mä pitkään mietin, että me oltais vaan heitetty se olan takaa se salkku sinne puskaan, niin sillä oltais kyllä saatu varmasti hyvä piilo. Mä oon mietitty, jos on kerrostalon vielä hiekkalaatikko boksi. Mä oon miettinyt sitä, koska onks silleen... Mä hautais sen sinne hiekkalaatikko. Niin. Tossa, kato. Missä? Tossa ihan vasemmalla. Mut toi on vähän silleen sus paikas, koska tiiät sä, tosta me ei päästä mihinkään. Tuolla tuubi. Toi ois muuten tosi hyvä. Tonne oikeesti vois käydä viemässä. Mä enemmänkin katsoin, mihin voisi piilottaa niinku korkeammalle. Sitten pyri katsoa ehkä vähän enemmän, mitä voisi piilottaa matalemmalle. En mä kyllä tähän pääse. Mennään tästä pois, pitää ottaa uusi piilo. Joo, käydä tätä vähän... tiet vaan. Sä et pääse noihin puihin. Ei, nää olla aika huonoa. Ei. Mennään nyt tuolta. Tuolta pääsee ali niinku tonne. Ja mennään leikit yritetään päästä vaan niin syvälle, kun pystyy. Kyllä mä uskon, että me ollaan voitu tähän asti. Toivotaan. Minuutti aikaa ehti vielä aika hyvin. Paljon se on se kello? Minuutti 10. Minuutti 10, eli meillä jäi siis aika ihan ylikin. Olisiko taku juosta vielä johonkin keskelle poistus, kun mulla on tässä niin pitkä? Joo. Okay. Ai se on hyvä, mennään nopein pois, nopein pois. Salkku on nyt piilossa. Mä ollaan aika varma, että me ollaan voitettu tää. Ja meillä jäi vielä 20. Lähetäänkö pinkkuun? Lähetään pinkkuun. Come on man, that's too easy. No niin. Mihin te piilotte sen salkun? Missä se on? Se on tosta, kun lähtee tonne päin. Käykäs ympäri, et se ei ole mukaan teidän salkku. Ei oo. Ei oo. Ne on pari kysymystä. Kun te piiloitte tän salkun, oliko siellä lähellä vettä? Oli lähellä. On. Vettä on lähellä. Kerrova joen vieressä, mutta se on aika pitkä se joki. aika tarkka vihje. Onko se kova vai pehmeä maa, missä se salkku sijaitsee? No mä annan vinkin, että kannattaa välillä katsoa ylöspäin, että mä oon aika pitkä äijä. Niin voi olla miss vaan. Mm. Se on kova ja pehmeä. Riippuu mitä se ottaa. Aha. No, me lähdetään etsimään. Katsotaan, mitkä näistä teidän puheista on totta. Joo. No hei, tsemppi. Onne siihen. En mä tiedä, olisiko näitä epäiltyjä pitänyt päästä tolleen kävelemään tonne, mutta nyt pääs näin tapahtumaan. Miten veikkaat, puhuko ne totta vai ei? Ei, ne puhu pelkkää paskaa. Ehdottomasti. Niin täyttä valhetta kokonaan. No, eikä lähdetä etsimään. Let's go. Let's go. Nyt on Suomen kovin etsivä löydetty. Let's go. Fabian sekä mestari. 1,5 tuntia olisi aikaa löytää tää salkku. Mä vähän epäilen, että se on tossa heti kun lähetään ensimmäinen kulma, niin pusikko se löytyy sieltä. Sä oot valmiina? Joo, mä oon valmis. Aika alkaa nyt. Let's go. Minne se päälle lähti? Sitä sinne tonne tästä päälle. Vasemmalle taas tästä lähtee. Tässä on joku tällainen pikkupyörä, niin se voi olla toki, että jotain GPS häikkää, mutta tästä voisi ehkä katsoa vähän nää. Joku on teipannut tän kiinni. Niille ei kyllä teippiä ei ole. No, kyllä aika. Ei siellä aika näitä ole. Jos ne tonne se on tunkenut ja tunkenut itteensä tonne, niin olkaa hyvä. No kyllähän me ollaan se haistettu niistä äijistä, että jos on tuolla käynyt, niin... Se on ihan totta kyllä. Ootteko nähnyt kahta kaveria tällaisen salkun kanssa? No, ei kyllä olla nähnyt. Ei ole näkynyt. Itse. No ei auta muut kuin jatkaa etsintöä. Yes, kiitos. Tässä on niinku jotain pyörähettyä ja lähdetty alaspäin. Tää voisiko tällaisen sillaalla olla? Tää trackeri ei ole ihan tarkka. Meidän pitää katsoa täältä aika tarkasti näitä tällaisia kiviä. Ei ollut siellä putkessa. Hei. Jätkillähän ei mitään työvälineitä ollut. Tässä se voidaan sulkea pois, ettei mitään lapioa käytetty tai mitään. Ei siellä ole joku lavaraakille. Siellä on ei mitään. Terve. Ootko nähnyt täällä kahta sellaista miestä tällaisen salkun kanssa? Ei ole näkynyt. Ei ole näkynyt. Tiedättekö, onko täällä jotain hyviä piiloja, mihin voisi sellaisen laittaa? Joo,
Joo, me käydään katsoa siellä. Kiitos vinkkeistä. Yes, kiitos. Tässä on joku pyörähdys ollut tässä näin. Kyllä se aika pokka, jos ne tonne sinne on heittänyt, ei sitä saa sieltä millään. Jos kyllähän se tonne voi heittää, ei sitä niinku, me nähtäis se saman tien. Niinpä. Se löytyis saman tien. Onkohan tää se uuni, mistä ne mainitsi? Niin, sanoin, että joku uuni täällä olisi, missä voisi olla hyviä piiloja. Okei, tässä on menty tän yli ja tän jälkeen ei oo sit enää oltu rannassa. No niin, joutas nopeasti tää ympäri. Joo, ja tää on kyllä niinku, tää on kaikki lukossa. Jätkät on kyllä sen verran pitki, et vois niinku ylttääkin, mutta kyllä se näkyy se salkku. Jep. Mitä veikkaat, onko ne käynyt tuolla alla vai onko mahdollista? Mä epäilen, että ne olis ehkä näin paljon käyttänyt vaivaa. Niin. Voiko se olla sit niin, että tästä ei löytynyt hyvää paikkaa? Se on lähtenyt tuonne keskustaan päin pyörittää. Jep, meidän pitää vähän niinku ottaa riski tässä. Me menee tässä helposti 4 tuntia, jos tää etsii. Täällä on nimittäin todella, todella paljon mestoja. Jep. Me nyt päätettiin tulla vielä tähän loppuun katsomaan tätä, koska äijät kuitenkin väitti, että se on tässä jossain ihan lopussa. Ja tässä kartasta katsoin, että tässä on aika paljon pyöritty tässä pihalla. Jep. Musta tuntuu, että ne valehteli, että ne ei ihan puhunut totta, mutta käydään katsoa tää alue ainakin. Ei se pakko se on tarkistaa kuitenkin. Niinpä. Meidän gameplan oli siinä loppuspyörillä mahdollisimman paljon ympyrää ja seisoo kaikkea puskeen mielessä ja mennä vähän sellaisilla piilopaikoilla. Että se vähän sit heittää sitä etsintää pois. Mitäs tällainen soralaatikko? Voisiko jossain soralaatikossa olla? Ei tääkin ne varmaan niin tyhmiä ois. Tää olisi sellainen niin piilo, mihin niin kuin, jotenkin sanoo tarinoit Vantaa tyyppien piilo. Nee. Me nähtiin yhdessä vaiheessa vähän aikaisemmin semmonen hiekotusboksi, niin ajateltiin, että sinne kun se hauta, niin se on hyvä. Ootko nähnyt tässä kahta sellaista herrasmiestä tänään? Kolme. Oliko heillä joku näköinen salkku mukana? Ei ollut salkku mukana. Asia selvä, kiitoksia. Hän on nähnyt, että täällä on jotain kavereita pyörinyt, mutta ei ole kuulemma ollut salkkuu mukana. Musta tuntuu, että tää on niinku huijaus kyllä, että tää se ei ole. Se on pakko olla tätä. Niin, jos niitä tässä vaiheessa ollut sitä salkkuu, joo, niin luonnollisesti on siellä jossain muualla. Mä heittäisin tän veikeen, lähdetään tonne takaspäin kattoo, että mitä siellä löytyy. Joo. Tää on kyllä, tää on ihan varmasti hämäys. Let's go. Mikä luotto sulla on tässä vaiheessa, että miten hyvin me on niinku etitty? Mun mielestä mulla on aika hyvin katsottu kaikki paikat, mutta tuntuu, että jos se on jossain tosi ärsyttävässä paikassa, niin ei vaan niinku voi mitään, koska mä uskon siihen. Sellainen fiilis, siis vaikka tässä on tosi paljon hyviä paikkoja, niin me on aika hyvin myös katsottu. Ja ne ei piilotta sitä tuohon alkuun heti, se ei olisi hauskaa. Niin kun haluat, että me nähdään vaivaa ja etsitään sitä oikeesti. Ihan näin kohdalla on ihme niinku sykerö tässä GPS-kohdalla. Voisi niinku ehkä kuvitella, että tässä olisi jotain pyöritty. Nyt on kyllä onttopuu. Täällä toisella puolella varsin. Tuohon ei kyllä lähde koskemaan. Siinä voi olla vaikka mitä tauteja. Tuo on sellainen putki, mutta tuossa sinne asti on mennyt. Mä en kyllä niin näe, mistä sinne olisi menty. Niin, mä oon vaan mennyt rohkeasti. Vantaalla kun ollaan, niin pitää olla vähän raffi sellainen elämäntottumus. Me katsottiin yhdessä vaiheessa, siellä on se jorpakko ja siinä on semmonen putki, niin mä ajattelin, että me oltais heitty se sinne. Mut se olisi ehkä ollut vähän semmonen, että olisi etsijöiden puvunkengät kastunut sit siinä, niin ei me sit haluttu lähteä sille linjalle sit. Mä todella toivon, että ne on oikeesti puhunut palturiin ja se ei oo täällä joen rannassa. Seuraavaksi tässä on oikeastaan urbaania tällaista ympäristöä. Tietään kuitenkin nämä jätkät, niin vois kuvitella, että tällä urbaani ympäristö on ehkä vähän tutumpaa kuin tällä metsä. Tai mistä minä tiedän, ehkä niillä on jotain omia maastokätköjä täällä. Tästä menty yli tähän suuntaan, koska tää GPS ei oo ihan tarkka. Niin tässä on hyvin voitu tiedä, käydä vaikka vähän niinku tuolla. Mä pitäis miettiä niinku ne. Mihin me piilotettais salkku, jos me oltais ne? Kyllä niinku itse mahdollisimman loppuun, koska tässä huomaa, että tässä on tosi hyviä paikkoja. Tässä menee etsimiseen kauan. Joo, kyllä meidän on pakko jatkaa matkaa, että ei voida vaan. Joo, ei niinku jokaista niinku koloa ei voi jäädä tutkimaan. Hei nyt on, mitä tässä on tehty? No aika susku, toi on noin korkealla. Hei, saatana. Jos tää salkku on tyhjä, niin me löydettiin salkku. Okei. Okay. Ootteko sit valmiit avaamaan? Jos se on täydellinen, ette löytänyt sitä. Juuri näin. Okei. Okay. Voitte aloittaa. 3, 2, 1. Ei voi olla totta! Kun se salkku aukesi, niin kyllä mä olin heti silleen, että ei helvetti, että olipa paska fiilo, että olisi pitänyt laittaa parempaa. Ja mä ajattelin, että siellä on kyllä sipsit sisällä tästä päin, että ei pääse itse herkuttelemaan, mutta eihän siellä sitten ollut. Mitä te löysitte se? Oli siellä parempiakin piiloja. Se oli hyvä, mutta me ei tiedetty, että se GPS on niin tarkka, että se näkee niin kuin silleen, että jos kävelee vaikka tohon. Tajusitteko te ilman sitä kartoittaa, että se voisi olla sellainen? Ei, me vaan käveltiin eteenpäin, katsottiin, että mitä voisi olla piiloa, mihin te voisitte laittaa. Mä en niinku yhtään epäilisi, jos se on tässä soralaatikossa. Katsotaan. Hei nyt on mitä tässä on tehty? Aika susku, toi on noin korkea toi pinna. Kato! En yhtään epäilisi, että se on soralaatikossa. Let's go! High five! No niin. Ei voi minkään. Me annettiin kyllä kaikkemme. Kyllä sun olisi pitänyt sinne puuhun kiipeä. No niin joo. Kyllä me äijille joku lohdutuspalkinto tästä vielä keksitään. Joo, jos parit sipsit saadaan niin. Ottakaa siitä yksi Big Ranch. No niin. Saa vähän suut Matias.
Kiitos, kiitos. Tää oli sit mulle. No, mä lähden. Mä kerron, oliks hyvä vai? Ei mitään. Seuraa kertaa.